ilman muuta Natali Uljas. Hienosti oma osuus. Ja Tapiot ensimmäisenä vaihtoon. Espoon Tapiolta Lars Kultanen, Pekka Ljung, Helsingin ja Tampereelta Gabriela Kosonen. Espoo ja Lars Muun aivan rinnan. Espoo vaihtaa hienosti ja nopeasti. Iis Peterses. Tyylikästä aitomista. Hyvä Linda! Espoo kasvattaa johtoa, ankuriosuus lähtee Espoon Tapiolta, saaka kivekäs ankuriosuudelle. Lars Muun, Julia Hiltunen. Hyvin nousee Tampereen Pyrinnän kakkosjoukkue myöskin. Tampere nousee kakkoseksi, Karoliina Salminen. Espoo voittaa. Ja alle minuutin myöskin Espoo, sitten Tampere, Lars Muu ja Helsingfors IF.